Pokaali, jos olet 14.6. elokuuta, niin lähtee tuonne osan kolmas kohtaa. Paikka lähtee tuolle avaus. Tästä metriä pois. Kammas. Loput treet, otat virastot. Ei niin, haluat. Häkkää kalla. Kamo. Katsotaan, mikä näistä minun matkaa on. Saatais 100 metriä. Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys, 2 pyörällä 30 se rinnalta 4 polalla tavoittelee johtopaikkaa se rinnalle 5 metriä hallitsevana vikuninas 8. Peter lähtee myös hyvin liikkeelle 3. ensimmäisessä kaarteessa jakee paikkaa johtavan rinnalta. 4 polara johtaa 8. Peter edelleen 3. sen sisäpuolella 5 V tuli. Ensimmäistä kertaa kaadutaan takasuoralle ja 11 välähdys on päässyt hyvin takarivistä. Siinä on ottanut 3. kohti kärkeä ja välähdyksellä on vauhti päällä. Se haastamaan numeroa 4 polara. Näin uutta verta kärki kaksikkona Erkon Polkaalissa ja avaus puolikas tälle 2 aikaan 19.0. Kovaa mennään. Kuninkuusravi vauhteja. Ja siellä 4 polara puolustaa johtopaikkaa numero 11 välähdys vastaan. Välähdys viime vuonna Kuninkuus ajoissa voitti viimeisen matkan 3100 metrin kilpailun. Ja nyt 20 metriä kärki kaksikolla eroa muihin. Kaksi työhyvän paroni tulee sisärataa seuraavana. Hylätään 12 Aki V. Iikka Normanen, pitkä laukka numero 12 hylätty. 8 Vitteri on hakenut paikan 3. sisältä, ollaan kaartumassa etusuoralle ja 11 välähdysprässää. Talven komettaa numero 4 polara ja tälle kaksikolle 1000 metriä. 1000 metriä mennään aikaan 19.0. Vauhti vain paranee ja viimeinen kierros käynnistyy. Huikea on vauhti. 20 metriä eroa muihin. Ja Talven kuningas 9 Kostelo tulee vahvasti 3. kohti kärjestä. Mutta matkaa on kärkeen, 70 on toisessa parissa ulkona. Tallikaarteesta on 800 metriä matkaa maaliin. Yksi AT-visku on sisäradalla seuraavana, kääntää nyt Köppisen kantaan. 3 Tapsan tahti sisäradalla seuraavana, porukan päättää 6-4 Sinto Mieli. Viimeistä kertaa takasuoralle ja 4 polaraa 11, välähdys rinta rinnan. Edelleen rusat 10 metriä on rakoa. 2 pyörylän paroni tulee sisärataa. Ulkoa jyskyttää 9 Kostelo ja 3. puolikas tälle hurjalle 2 tulee aikaa. 25.0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja nyt karkulaiset on tavoitettu ja 9 Kostelo jo kärjen tuntumassa 3. 2 työryhmän paroni on vuorestaan puikannut johtohevosen kantaa. 4 polara vain jaksaa kärjessä. 11 välähdys on hieman pudonnut sen rinnalta. 9 Kostelo kiertää sitä 3. 8 Vitter on luovannut myöskin hyvin, että tulee siellä sisärataa 3. mutta kirittiloja ei ole. Runsaat 200 metriä matkaa maaliin. 4 polara johtaa ja 2 työryhmän paroni kääntää sen rinnalle ja 9 Kostelo jatkaa vasemmatta 3. Loppusuoraan tullaan ja 4 polara johtaa, kestää edelleen, mutta 2 pyörillä paroni on saanut namut juoksun haastaa. Polara on sitkeä vastaavasta. 2 pyörillä paroni tulee rinnalle, mutta ei mahda mitään. 4 polara vie Erkon Pokaalin 2017. Mietin sitä tuossa vielä. Viimeiset 500 metriä 22.